Se on Vespa tässä, morjes. No ihan tähän alkuun, Lauri Paavola on poistunut keskuudestamme, sankari, totuuden puhuja. Hän teki tässä totuuskenessä paljon hienoja juttuja, soitti suoraan Nohynekille ja keskusteli hänen kanssaan. Esitti sellaisia kysymyksiä, mitä valtamedia ei pystynyt esittää silloin, kun olisi pitänyt kriittisiä kysymyksiä myös esittää. Ja oli sitten Jutta Urpilaista haastanut livenä myös sitten tuolla jossain Helsingin kaduilla, niin jossain tapahtumassa, niin oli mennyt sitten juttelemaan ja kysely näistä Bilderberg-yhteyksistä ja muista, niin Jutta oli sitten hostannut hänet ja tällaista. Eli Lauri teki paljon sitä, että se soitteli eri tyypeille ja selvitti asioita ja haastoi niitä ja siitä tarvittiin ja hän nyt on sitten tietojen mukaan poistunut keskuudesta ja rest in peace. Joo, se tuohon alkuun ja sitten kiva tehdä tällä nyt video sillä, että niinku noin kanavointijännittä on tietynlaisia, mutta tällä, että niinku, vähän niin kuin sellainen soljuu tai flopi taas. Mulla on tässä unissa nimittäin näytetty paljon asioita ja niissä paljon näytetään. Mulla on täällä koneella kanssa muistissa vähän tuonne Facebookiin on kirjoitellut Suomen Galaktisliiton ryhmään muun muassa. Niin mulla näytetään unissa paljon asioita ja osa on niinku toteutunut. Ja mä pidän tiettyjä unia niinku tulkinnanvaraisina ja sitten osa on semmoisia visiounia ja muuta ja niistä voi. Niitä voi aina miettiä, mutta tietysti aina suolarakkeen kanssa, että on ihan niin kuin uniunia ja sitten on sitten muitakin, mutta täällä on aika mielenkiintoisia nimittäin ollut joo. Eli kun tuossa aurinko on nyt todella aktiivinen, että olikohan 3 X-luokan purkausta tuossa viikon tai 7 päivän sisällä, niin oli sitä nyt tosiaan vähän rauhoittunut, mutta ihan tuossa 2 sitten ollut todella aktiivista muun muassa. Niin se on ehkä vaikuttanut. Mulla oli sitten aika hyperaktiivinen fiilis, että nukkuma mennessä ja herätessä oli silloin, kun aurinko oli aktiivinen, tuli niinku kanavat päälle. Et tuntui, että olisi niinku säädetty, että joku rupeaa puhumaan. Niin sieltä tuli aika paljonkin informaatiota, ja mä olin semmoisessa vähän niinku transsitilassa samalla sitten siinä. Ja tai silleen, kun nukkuma mennessä on siellä rentoutumistilassa. Sitten se viesti tulee, että mä olisin, että okei, no eiköhän nämä jutut niin kuin kuultu jo muistakin lähteistä, tarvitseeko mun toistaa tätä samaa juttua. Ja sitten kun siinä tulee niin kuin 3 kanavaa niin kuin samaan aikaan ja hirveästi sitä informaatiosta, mä olisin, että en mä niin kuin edes muista tätä kaikkea. Se jää tänne, niin kuin se on downloadeja, että ne jää tänne niin kuin energiakehoon ja niitä pystyy sieltä tulemaan kaivelemaan, mutta ehkä nyt rupeankin, mutta tai tässä samalla, jos ehkä nämä liittyy näihin. Ehkä sieltä tuli just sellainen lataus sitten ja sitten ne unien kautta sitten uudestaan näytettiin, mutta mulle näytettiin muun muassa sillä tavalla, että oli yksi semmoinen pyramidi ja mä olin silloin joku toinen ihminen. Se oli jotain vanhempaa aikaa, ehkä se on silloin kun Jeesukset oli ja muuten en tiedä, mutta jotain semmoista. No siellä oltiin muutenkin aavikolla, että siellä ollaan ne tietynlaiset puustukset päällä, että sitten on vaikea ehkä sanoa sitä vuotta tarkkaan, mutta kuitenkin niin menneisyydessä saattaa olla vanhempakin kuin Jeesuksen aikaa, en tiedä, mutta kuitenkin siinä oli sellainen pyramidi, ja se oli siinä kyllä jo erosoitunut tai niin kuin kulunut, ja se ei ollut niin kuin semmoinen täydellinen pyramidi, vaan siinä oli, tiedätte, että pyramidit nykyäänkin näyttää, eli se saattoi olla niin kuin aika uuttakin aika, se saattaa olla tulevaisuuttakin, mä en tiedä, mutta kuitenkin siinä oli sellainen pyramidi, ja mä olin siinä semmoinen, niin kuin koin olevan niin semmoinen henkinen johtaja siinä, kun näytettiin niin kuin semmoisia fiiliksiä. Ja mä olin tietynlaisessa vaatetuksessa, oli se semmoista niin kuin Egypti-aluetta, mutta siinä oli jotain maijalaista siinä pyramidissa. Että se ei ollut semmoinen, niin kuin, se ei pyramidi ollut täysin tämmöinen, vaan siinä oli semmoisia niin kuin näin ja sitten näin ja sitten näin, tiedätkö? Eli se edustaa semmoista tietynlaista, no Egyptissäkin on varmaan erilaisia pyramideja, erinäköisiä. Mä oon nyt koittanut selvittää noista, kun niitä on ympäri maailmaa. Mutta kuitenkin niin oli semmoinen pyramidi. Se ei ollut mikään kauhean iso pyramidi. Se oli vähän pienempiä pyramideja. Sanotaan, että se olisi semmoinen ehkä 10-15 metriä per se, niin kuin, per se,
per seinä tai niin kuin seinämä. Eli periaatteessa niin kuin 40-60 metriä yhteensä, jos menee ympärinä. Aina se 10-15 metriä. No, kuitenkin niin mä olin kerännyt sinne porukkaa ja mä, tai siellä oli porukkaa valmiiksi jo, miten se menikään, niin mä sitten rupesin laulaa, kun mun tuli heti sinne rakkauden itku, tiedätkö, rakkaus itku kyynelä, että silleen, että tässä on jotain pyhää, tämä on niin kaunista, että mä nyt vihdoinkin näin tämän asian. Että semmoinen suora sieluyhteys siihen pyramidiin. Ja sitten mä rupesin kiertää sitä pyramidia laulamaan. Ja sitten mä rupesin humisemaan semmoista tiettyä taajuutta. Ja kun mä lauloin, niin ne muut laulo perässä, eli mä lauloin semmoista tiettyä laulua, missä ne toistuneet asiat, niin ne muut rupesivat toistaa sitä. Ja mun mielestä siinä ei ollut aluksi niinku sanoja, tai sitten se oli semmoisia sanoja, mitä mä en tunnistanut, ehkä se oli eri kieltä. Mutta kuitenkin näin. Ja sitten samalla mä rummuttelin sitä seinämää, kun me kierrettiin sitä. Eli me laulettiin ja rummuteltiin sitä seinää ja kierrettiin ja laulettiin ja kierrettiin sitä ympyrää, sitä pyramidia ympäri. Ja sitten mä rupesin laulamaan asioita todellisuuteen siinä. Eli mä rupesin loitsimaan, kertomaan, mitä äiti mä oon toivonut, mitä tullaan nyt toteuttamaan. Eli tai siinä hetkessä, mikä silloin oli tulevaisuutta tai menneisyyttä ja muuta, mä oon koittanut selvittää, mikä se on, mutta siinä oli kaksi maata, mitkä taistelee keskenään. Mun tuli niistä Israel ja Palestiina vipat. Tai niin kuin toisessa on semmoinen, se nainen mulle näytettiin semmoinen vähän niin kuin intialaisen näköinen, tai semmoinen, sitten on näitä arabimaita ja muita. Sen tyylistä, että on niin kuin tummat hiukset, vähän tummaan se iho, mutta semmoinen kaunis. Just semmoinen, niin kuin, se menee sinne arabisuuntiin, Palestiina suuntaan enemmän, Israel suuntaan niin kuin, että tummempaan. No kuitenkin niin, mulla näytettiin sen aineen ja sitten, että niin kuin mies on sitten vaalempi. Ja että niiden niin kuin naimisiinmenoa ei hyväksytä. Ja molemmat on semikorkeassa asemassa, ne ei ole mitään niin kuin kuningas ja tälleen, mutta silleen, että se aiheuttaisi vähän häppeninkiä, koska on nämä tietyt hallitsijat haluavat, että nämä mattaistele kesken. Ja sitten tässä, niin tämä piti suojata, tämä asia myös. Eli tämä oli, maapallo tai universumi oli päättänyt, energiat oli päätetty, että nämä nyt on yhdessä ja nyt niiden tämä rauhan aika tulee. Ja nämä liittyy siihen rauhan aikaan. Ja sitten me oltiin kierretty sitä, ja mä kerroin samalla siinä heille ihmisille, että tällä taajuudella, tällä energialla pystytään vaikka vuoria siirtämään, tämä pyramidi voidaan nostaa tällä energialla, jos me halutaan. Mutta mä sanoin siinä, että nyt tämän maapallo tarvitsee rauhan, ja kaksi maata pitää erottaa toisistaan, ja meidän pitää suojella sitä naimisiinmenoa, ja käsittääkseni siinä oli se mies ja nainen mun mukana, tai ainakin toinen niistä, tai jotain semmoinen energia, että ne olisi ollut siinä messissä, koska sen jälkeen myöhemmin lähdettiin ainakin heidän kanssa veneellä, mutta mä loitsin siinä, että nyt tulee rauha, ja maat aukenee toisistaan, ja vesi tulee. Eli tämä voisi kuvata sitä, millä tavalla Niili syntyi aikoinaan. Mä en tiedä, koska Niili on syntynyt, en ole selvittänyt. Onko se Jeesuksen aikoihin, onko se ennen Jeesuksen aikoihin, onko se 1000 vuotta sitten, mitä se on, en tiedä. Ja miten Niili on sitten syntynyt, no mannerlaatat kun liikkuu keskenään, niin tulee tämmöisiä erilaisia juttuja. Maa voi nousta tai mennä alaspäin ja erilaisia maan sortumuksia ja tämmöisiä, mitkä liittyy maankuoreen ja sitten maapallon energioihin, energiapisteisiin ja eri alueisiin, jossain pehmeämpää maata, jossain kovempaa maata ja niin edespäin. Mutta niitä voidaan muokata. Ainakin tuossa näytettiin, että näin tapahtui. Ja sitten sieltä rupesi vaan tulemaan vettä ihan hirveästi nopealla tahdilla. Ja me lähdettiin sitten siinä veneellä pois niin kuin jokea pitkin. Mä en tiedä, me emme menty sitä jokea pitkin, mikä rupesi tulvimaan. Mentiin jotain eri uomaa pitkin, tai sitten se oli niin kuin jo
että siinä näytettiin ajassa niin kuin eri tavalla, että se oli tullut jo valmiiksi ja sitten me mentiin sitä pitkin. Kuitenkin joo. Niin ja sitten kun me mentiin sitä pitkin veneellä ja se, nyt sitä veneestä kun mä näen, niin se on vähän uudempaa aikaa, että se ei ole niitä vanhoja puuveneitä. Et siinä oli semmoinen tiiäks, katos ja ehkä oli, taisi olla moottorikin siinä. Eli se voisi kuvata enemmän nykyaikaa, vaikka se vaatetus oli sellaista vanhaa. No muun tulee siitä, kun on kaavut ja on turbanit ja muut, niin sitten tulee, että se voisi olla niin kuin 2000 sitten tai nyt. Että mä ajattelin sitä vaikea päätä. No kuitenkin niin joo, tälleen. Ja mentiin sitä vettä pitkin, niin samaan aikaan näytettiin, että sieltä on lähetetty nyt sotajoukko ja se joku kuningas tai presidentti tai mikä onkaan, niin johtaja lähettää nyt sotajoukkoja ja siinä näytettiin ihan konekiväreitä tämmöisiä, eli se on niin kuin, konekiväärit, oliko se sitten, ne ei ole mitään ihan uusimpaa mallia mun mielestä, mutta tulee niistä enemmän mieleen semmoista niin kuin toisen maailmansodan konekiväärin juttua, mutta en tiedä sitten, mutta ainakin näytettiin, että tälleen, ja me oltiin saatu siinä vaiheessa suojaa, niin sitten sieltä meni helikopterikin yli. Helikopteri tai lentokone tai joku tämmöinen meni yli, käsittääkseni helikopteri, joka oli lähtenyt etsimään just näitä, että oli niin kuin lähetetty salamurhaamaan. Mutta nämä oli saatu turvaan. Aika jännä nyt, kun puhutaan helikopterista, just on tämä Israel, ei, Iranin presidenttihan kuoli tässä jonkun aikaa sitten helikopteriturmassa, ja sen kuoli muitakin. Onko kuollut vai onko siirretty turvaan vai mikä tämä homma, en tiedä. Se voi olla myös, että se on niin kuin eikö se ollut pääministeri? No kuitenkin jotain tämmöisiä, no joo. En tiedä liittyykö nämä tähän, mutta nyt tämä uni tulee tässä kertoa. Eli tämmöisiä juttuja, ja se oli tosiaan vähän pienempi pyramidi. Ja sitten mä rupesin Google Earthissä etsimään Niilibarella olivia pyramideja. Siellä on muutamia, siellä on tosiaan on Luxorit ja nämä. Silleen, että sanotaan, että muutaman kilsan säteelläkin on niilistä, on kyllä. Että aika lähellä sitä vettäkin on niitä pyramideja olemassa. Ehkä joku oli noista sitten, tai ehkä se kuvaa sitten jotain muuta. Ehkä on tulossa tämmöinen vasta. En tiedä, mutta mielenkiintoinen. Ja nyt viimeksi mulle näytettiin Kiinan pyramideja. Ja siellä on tosiaan myös pyramideja. Ja on paljon pyramideja, mitä meillä on löydetty. Mä just katoin tuossa, ihan googlettelin Kiinan pyramidit, niin oliko siellä nyt 100 vai 1000, mitä siellä on niin kuin tiedossa. Katsotaan ihan nopeasti Kiinan pyramidit. Ja nämäkin on erilaisia, nämä niin kuin pyramidit on näin, mutta siinä on se, tässä on sellainen tasainen se huippu. Ja niitä on ollut noin 100 ainakin, mutta siellä on paljon myös, mitä sieltä ei ole löytynyt. Eli niitä on paljon, mitä me ei tiedetä. Ja mun on näytetty myös, että Suomen alueella, jos mä oon oikeasta unesta tulkinut, nyt en ole ihan sata varma, mun sellainen vipa, että se olisi niinku Suomea. Ja siinä menee joki, mutta se ei ole helposti löydettävissä. Onkohan se maan alla jotenkin mennyt tai jotain, että sitä ei ole helposti löydettävissä, mutta on sellainen, siinä on todella vahvat Maya-intiaani vipat siinä pyramidissa. On vielä jonkinlaisessa suojeluksessa, siellä vielä pidetään huolta, että sitä ei kuulu löytää vielä. Se on niin hämärä, että siinä on niin vahvat maja-intiaani niin vipat, onko se sittenkään Suomea? Mä en tiedä, nämä vähän nyt, näissä on paljon palapelin palasia, mitä vasta myöhemmin tulee yhdistämään. Mutta mä uskon, ja mitä mulla on nyt kerrottu, mitä mä uskon näistä, että mulle on annettu tehtävä. Ja se ei pelkästään ole mun tehtävä, siihen tulee kuulua muita ihmisiä myös. Nimittäin Suomen historiaakin tullaan avaamaan, että se ei ole pelkästään tämä, vaan tämä maaperän historia on tietysti paljon vanhempi, mitä on niin kuin Suomen lipualla oltu ja muuta, tai finnomaanit ja muut, vaan tämä on niin kuin, tai finnomaani ja muu liittyy tähän, ja sitä onkin avattu paljon. Mutta nämä pyramidit, että ne on niin kuin maailmanlaajuisia, että ne kuuluukin kaikkiin kulttuureihin ja muuta, ja ketä ne on rakentanut ja muuta. Ja se, että onko Suomen maaperällä pyramidi, jos on ja se tulee löytää, mitä kaikkea siellä on, mistä se tulee kertomaan, ketkä sen on rakentanut, oliko Maijat rakentanut sen, oliko Vingit rakentanut sen, oliko siinä ollut mahdollisesti jotain ulkopuolista tukea ja niin edespäin. Niin uskon vahvasti, että mun tehtävä on täällä, yksi tehtävistä on nyt avata sitä oikeaa historiaa.
Ja mulla oli yksi uni, mikä toistui tuossa lapsena ja nuorena todella useasti. Siinä oli mun edesmennyt pikkuveli siinä unessa myös. Ja me mentiin kaivamaan aina Mynämäellä. Mynämäellä on viettänyt mun nuoruuteni. Ja siellä menee yksi tie. Ja sen tien vieressä on peltoja ja sitten siinä on muutamia asuintaloja. Mulle näytettiin aina se tietty pelto siinä, että missä on ne asuntalot, niin se pelto siinä. Me mentiin kaivaan pikkuveljen kanssa sinne, ja sieltä löytyi aarre aina. Ja siellä oli jotain vanhaa teknologiaa, että siellä oli jotkut korvalappusteriot tai jotain tämmöistä näin. Niin kuin kuvattiin vanhaa teknologiaa tai jotain vanhoja valokuvia ja muuta. Se uni kertoi, ja sitten siinä aina jätti vähän mysteeri, että mitä sieltä löytyy. Et väliin näytettiin vähän vanhoja valokuvia tai jotain, mutta siinä ei tarkkaan kerrottu kaikkea. Siellä oli aina joku aarrearkku ja tälleen. Ja se toistui niin useasti, ja että mä rupesin joskus vaiheessa miettiäkin, että pitäisikö tuonne niin mennä, mutta en mä sitä niin ottanut tosissaan kuitenkin, vaikka se oli toistuva uni. Mutta sitten meni jonkun aikaa tässä muutama vuosi sitten, nimittäin Mynämältä löydettiin juuri sieltä alueelta, käsittääkseni siitä lähialtoimen, että onko se sama pelto, olisi kiva käydä siellä katsoa just mitä unessa on näytetty, että onko siellä lisää, mutta sieltä läheltä ainakin, sanotaan, että 100 metrin etäisyydeltä ainakin, niin kuin, että se on sama aluetta, niin löytyy käsittääkseni siltä alueelta. Siinä oli kuvia jotain sitä, niin se oli se ei tarkkaan sanottu sitä aluetta, mutta kuitenkin niin niistä päättelin, että kuitenkin Mynämäeltä sieltä alueelta löytyi aarre. Käsittääkseni se oli juuri siltä pelolta. Se oli käynyt nimittäin kysyä maanomistajalta luvan, että saako siellä tutkia. Ehkä hänentäkin on ohjattu siinä samaan mestaan, mutta kuitenkin niin sieltä löytyi aarre. Sieltä löytyi vanhoja viikinkiaikaisia kolikoita, käsittääkseni sinihampaan, eli Bluetooth. Eli mulla oli unissa näytetty toi jo aikoinaan, ja sitä oli toistettu monta kertaa, ja mä olin miettinyt sitä. Ja siellä tosiaan sit oli semmoinen. Eli unessa voidaan näyttää myös näitä. Ja nyt on tää Kiinan pyramidit, ja muut on näytetty, ja mä oon käynyt niillä eri pyramideilla, ja on näytetty sitä pyhää energiaa, ehkä entisen elämän, ja ehkä sitä mun tehtävä tai jotain. Et Suomessa pitäisi jossain vaiheessa se pyramidi löydetään, mikä täällä on, kun aika on oikein. Siihen tulee liittyä muita ihmisiä. Tämä video on ehkä osa sitä, että porukka, tämä tulee suomalaisten tietoisuuteen. Nämä suomalaiset samanit ja muut, mitä me täältä löytyy, erilaisia valoryhmiä. Light of the Nordit ja kaikki muut tämmöiset näin, niin ne liittyy tähän juttuun. Eli meillä on paljon näitä tietoisia ihmisiä, meillä on sama kosminen tehtävä. Yksi on se, että me tuodaan Suomen oikeita historiaa esille. Ja löytöjen kautta on tietysti se yksi, eli tehdään uusia löytöjä. Joku tulee tekemään tämmöisen löydön, ja se tulee löytämään mut ja antaa mulle siitä viestiä ja tietoa, että hei, nyt on tämmöinen löytynyt, sä puhut näistä pyramideista. Ja tähän liittyy muita. On paljon, varmaan Arhi Kuittinen liittyy tähän. Ehkä hänellekin laitetaan viestiä. Ehkä hänellä on jo tietoa jonkinlaisista mahdollisista paikoista, missä voisi olla pyramideja Suomessa. Eli jos lähdetään ihan skannaa alueita, missä on niin kuin vuoria tai kukkuloita, mitkä olisi pyramidin muotoisia, mitkä olisi sen verran hämäriä, että saattaisiko olla pyramidit, jos ne olisikin peittynyt maalla. Tai muuta pyhiä alueita, mistä löytyy. Ei mekään olla Suomessa kartoitettu kaikkia metsäalueita ja muita, että on paljon aluetta. Oliko se yli 70% asuttamatonta aluetta Suomesta tai jotain, niin joka tapauksessa siellä on niin paljon aluetta, että ei ole kaikki käyty läpi. Se tulee jossain vaiheessa tapahtumaan. Mä vahvasti uskon siihen, että Suomesta löydetään pyramidi, jossa on jonkinlaista maja-symboliikkaa. Eli se tarkoittaa sitä, että me mennään historiassa paljon pitämällä. Tai onko viikingit ja majat tehneet jonkinlaista yhteyttä muuta. Se tulee selviä sitten. Mutta jos joku tekee tämmöisen löydön, niin ottakaa mun yhteyttä. Mä haluan olla osa tätä projektia, koska mun täytyy kerätä siihen porukka siunaamaan se alue, se pyramidi, ja meidän pitää jonkinlainen loitsu tehdä siihen nostattamaan Suomen energioita. Meidän pitää kertää se pyramidi, tehdä jonkinlainen loitsu. En mä usko, että me uusi joki tarvitaan Suomeen, en tiedä. Vai pitääkö jakaa nyt Suomi ja Venäjä kesken, en tiedä, mutta jonkinlainen nostettava pyhä energia pitää saada esille sieltä. Ja en tiedä, koska se tulee tapahtumaan, mutta se tulee tapahtumaan sitten, kun sen aika on oikein aika. Viime yönä tuli myös
Mä olin mun käsittääkseni menossa nukkumaan tai herännyt sillä, että mä en ollut enää unessa, mutta mulla oli silmät kiinni ja tuli sellainen kummituskäsi. Vahvasti tuli kummituskäsi sillä niin kuin naamalle, mihin mä sitten niin kuin heräsin siinä. Mä olin niin kuin menossa nukkumaan ja olin sulkanut silmät, sitten niin kuin vavahduin siihen toisen kummituskäsi. Mä olin, että okei, no siellä on varmaan sitten Paavalla Lauri käynyt laittaa viestiä. Eli tämmöinen fiilis on, että mun mielestä mä tossa taisin, kun tuli se Laurin kuolema tietoa, niin lähetin vähän telepaattisajatuksia, että rest in peace, että toivottavasti meet siellä hyvissä maailmoissa ja tiedän, että sä varmaan vielä tuolla kattelet meininkejä. Laitoin vähän tällainen viestiä, niin siellä tuli ilmeisesti vielä vastaus sitten siihen. Eli hän on tietoisesti, ja en tiedä, hän teki voisi kanavoida jossain vaiheessa, en tiedä, mutta tai tuli vähän sille viesti, että voisi, mutta en tiedä, onko hän siirtymässä toiselle planeetalle, toisiin ulottuvuuksiin tai jotain, että onko sitten mahdollista sieltä kanavoida vai viettääkö hän aikaa vielä tällä niin sanotulla kummitustasolla, jossa hän voi sitten eterisenä tutkailla meitä. En tiedä. Niin sieltäkin käsin voi kanavoida, mutta joo. Sitten oli mielenkiintoinen. Mä katson tätä videon pituutta vähän tässä samalla lailla. Tämä on ehkä nyt tarpeeksi pitkä. Mä jätän tuon yhden sitten Suomen Galaktisen liiton ryhmään tai johonkin mä sitten ehkä jaan sen. Facebookista löytyy sekä Telegramista. Tom Herner from Earth. Siihen liittyy tämmöinen Tom Herner. Nyt mentiin niin monen isoissa ulottuvuuksissa tuossa ja siihen liittyy muutamakin eri uni. Ehkä mä teen niistä toisen videon. Tilatkaa kanava, jos tämmöiset jutut kiinnostaa. Ja näitä kanavointeja tulee. Ja ehkä tulee yksi yllätysvideo. Katsotaan. Jos tulisi, niin tein tuossa kanavoinnin nytten. Jos te näette tämän kohdan tätä videota, niin mä teen kanavoinnin sitten Paavola Laurin kanssa, ja se sitten oli semmoinen, että mä haluan julkaista sen, niin jos näette tämän pätkän, niin se on sitten kanavalla käykää tsiikaa.